kakkosen nelosryhmän auto siinä kuntoisena vaikka minkä verran ja luokkia piti vähän yhdistellä, niin syntyi sitten luokka F. Ja se oli vähän varoitukseen, se oli kolme ajanut pihalle, että niin suurti vähän jarruttelee. Mutta siitä huolimatta aika mahtui kympinippuun, niin sehän merkkaa, että täällä on tehty varmaan vielä kovempaa jälkeen. Niin, ja sitten sitä, että me tehtiin autoon tosi paljon muutoksia viime rallin jälkeen, että uudet iskarit tuli takapäähän ja nyt saa niin kuin tehot pitoon.